Tervetuloa levyarvostelujen pari. Ja ruottalainen Un Reashet ja heidän levynsä Odelheim kuuntelin tuossa. Ja tosin kun muut vanhat, niin kuin vanhan koulun ruotsalaiset death metal bändit, kuten esimerkiksi Endompent ja In Flames, jotka ovat muokanneet musiikkinsa kaavaa kehittääkseen ja pysyäkseen rentikkäänä tietenkin, niin Un Slayerin jäsenet ovat pysyneet sinnikkästi semmosessa omassa soundissaan, keskitasaisessa death metal soundissaan. Jopa kokoonpano on pysynyt suunnilleen samana vuosien varrella. Yksi kitaristi on vaihdettu 90-luvun jälkeen. Tuon taiteellisen pysyvyyden kääntöpuolena on melko uskollinen fanikunta, jota säilyttävät laadun. Huono puoli on se, että aivan ilmeiseksi, että levyllä ei ole inspiraatiota oikeastaan hirveästi. Ja samankaltaista materiaalia on se, jota selvitti jälkimmäisen 2010-luvun Aas Yggdrasil Trembles-levy oli tosi hyvä, joka on niin kuin sanonut ristiriitaisia arvosteluja, mutta sitä vastoin niin kuin Odelheim pitää yhtyeen hienossa kunnossa. Musiikki on ihan hyvää, toisaalta on hyvin soitettua ja laadukasta muusikkoina keskittynä esimerkiksi Katerin Battalions tai esimerkiksi Soil of Our Waiters sisältävät molemmat tuttuja Unslayerin tyypillistä riffittelyä, eli perusriffit ja perussysteemit tämä bändi ei ole niin kuin muuttanut oikeastaan koskaan. Unslayer ei tällä kertaa niin kuin saa varmaan uusia faneja ei varmaan tule hirveästi, kun tämä on kuitenkin sellaista hyvin ruotsalaista death metallia. Jossain sanottiin joskus aikoinaan, että tämä voi verrata Ammon Amartti. Minä nyt en mene siihen sanomaan, mutta kyllä niin kuin tämä kyseinen levy Odelheim, niin Unslayerhan on, perustuu aika paljon niin kuin viikinki mytologiaan, death metalli, siihen liitettynä viikinki mytologia, niin kyllä tämä Unslayerin Odelheim, niin kyllä minä tälle annan 3/5. Ihan kuunneltava tämä on, mutta on sitä parempiakin kuunneltu. Ja vähän semmoinen ristiriitainen levy, että ei oikein saanut silleen irti, mitä yleensä kyseiseltä bändiltä olen saanut, mutta semmoinen ihan mukiin menevä Unslayerin ja Odelheim, niin 3/5. Siinäpä se oli tämän päivän arvostelut ja jatketaan taas myöhemmin. Kiitos ja moi moi.